Te olette saaneet vierasvene saatavan palkinnon tunnustuksen veneilijöiltä. Mitä kaikkia palveluita te olette nyt täällä sitten tarjonneet ja tarjoatte, että veneilijät niin tykkää? No mehän tarjotaan erittäin hyvää palvelua. Me keskitytään paljon siihen asiakaspalveluun ja koitetaan kehittää koko ajan sille, että on kaikille jotain ja kaikki viihtyy ja on mukavaa. Löytyykö, täältä löytyy polttoainetankkaus, tietenkin se on aika keskeinen moottorivenellä ainakin. Polttoaineet löytyy ja septin tyhjennykset ja sitten on vessat, suihkut, saunat, pesutorni löytyy, pääsee peseen pyykkiä ja kaikki jätteiden lajittelut on meillä tuossa. Teillä on oikein kierrätyspiste. Täältä löytyy kaikki. Kuinka pitkään te olette tätä pyörittäneet? Te olette Roope-satamaa ja niin edespäin. Tämä on meidän neljäs vuosi. Te olette suhtautuneet veneilijöihin ihan vakavasti. Kuinka paljon tässä on tämmöistä liikennettä? Kyllä, se on vähän hankala sanoa. Kyllä tässä aika hyvin vaihtuu porukka koko ajan ja mukavasti kyllä käy. Et kyllä tuossa niin melkein voi sanoa, että päivittäin kesäaikaan niin useampi vene käy kyllä yöpymässä ja saunomassa ja muuta. Tämä laukaa näyttää olevan aikamoinen tapahtumakeidas. Erilainen näköistä konserttijulistetta seinillä. Miten isoja tapahtumia se järkkäyttää? No siis meillä on pienestä sitten on vähän mittavampaa. Et siis ihan pientää akustisia pikkukeikkoja, mutta sitten on niinku näitä isompia. Satamafestivaali ehkä niinku se isoin. Siellä on Epuut ja Halo Helsinki. Se on se meidän kesän päättäjäs tapahtuma. Te olette vähän niin kuin keskellä Suomea, niin tuleeko porukat ympäri Suomesta? No tähän meidän toiseen, tähän rokkitapahtumaan, siihen tulee ihan niin kuin ympäri maailmaa jopa väkeä. Mutta kyllä tuo Satamafestivaali on ehkä enemmän se, että niin kuin tästä lähiseudulta, Jyväskylä, Konnevesi, tältä akselilta niin kuin tulee se väki. Mutta aina saattaa sitten välillä tulla kauempaakin. Mistä sä oot tämmöisen innostuksen saanut, että pitää festari järjestää? No se aikoinaan, silloin kun tähän satamaan lähdettiin niin tähän touhuun mukaan, niin se tuli sieltä sitten, että silloin heitettiin paikalliselle kunnanjohtajalle, että me muuten pidetään sitten jotkut musiikkipileet tässä samalla sitten. Tässä näin se innostus siitä ja sitä nyt on jatkettu 4 vuotta. Että 4 vuotta ollaan pidetty satamafestivaalia ja joka vuosi on vähän kasvanut. Ei arvattu alussa minkälaisiin mittoihin tämä veneily kasvaa, se oli ihan arvotus. Ja meillä oli tuossa vähän kaikkien sähkölaitteiden mitoitusten kanssa ja venepaikkojen mitoituksen kanssa, niin mentiin vähän niin kuin alarajoilla, että pikkuhiljaa tässä on kasvettu vuosien varrella, mutta se ajatus siitä, että tehdään hyvä satama, niin se meillä onnistui. Nythän me saatiin tämä palkinto tästä satamasta, mutta se ei suinkaan ollut ensimmäinen palkinto, vaan silloin heti sataman valmistettua mehän saatiin Venemaailman ympäristöpalkinto nimenomaan niistä asioista, mihin me oli panostettu. Jätehuoltoon, ihmisten viihtymiseen ja tämmöisiä. Ja näitä samoista syistä saatiin nyt myös tämä vierasvenepalkinto. No, kun täällä lähdössä tätä laukaan vierassatamasta, niin mihin saatetaan opastaa meidän veneretkiä? No me lähdetään nyt tuossa reittiä ylöspäin Kuusaan kanavalle ja sulkuun. Sieltä mennään sitten vierailemaan Varjolan matkailutilalla. Vedä köydestä. Odota sulun vapautta. Mikä vesialue tästä onkaan? Vatian virta. No tännekö me ollaan menossa? Tuonne ollaan menossa. Kierretään tuosta tuon laituri ympäri. Ei ole pitkä matka. Tännehän voi pistää seurat pystyyn. Sylvi on sanonut nimensä. Onko isoäidin nimi vai? Kyllä, isoäidin nimi on tässä tämä maalaispistro Sylvi tässä meidän kokonaisuudessa, joka auki näin kesäisin. Kesäkuussa aina keskiviikosta sunnuntaihin ja heinäkuun koko joka päivä ja elokuussa sitten taas keskiviikosta sunnuntaihin. Mutta sä touhut myös tämän vesialueen kanssa. Mä oon kuullut, että koskeekin pääsee alaspäin ainakin. No joo, koskea on laskettu tuolta 93 vuodesta lähtien. Harmi, kun ei ole tullut laitettua tukkikirjan miehenpitoon, että kuinka monta itse on tullut tässä laskettua se, että se voi olla
arvio on, että jossain vaiheessa lähennellään 10 000 kertaa. Okay. Tuttu koski on tämä. Ja tietysti tämä koski on myös hyvä kalastuskoski, eli kalastuslupia saa tähän ostettua ihan yksityiset ihmiset ja taimenta ja tuota harjusta. Ja... Kalvi sanoi, että se on Keski-Suomen paras. No, se on hyvä, kun muut sanoo. Mutta hyvin nousi. Mitä sitten, mitä perhokalastajat ja kalastajat sieltä sitten saa ottimen? No, järvitaime on se pääkalalaji, eli Keski-Suomen maakuntakala. Ja sitten näin kesällä, kun veet lämpenee, niin kuha on hyvin tuolla alasuvannosta saa. Ja harjusta satunnaisesti istutettuna kantana. Ja tietysti sitten näitä haukea ja muuta tuota kalaa siitä pystyy pyytämään. Kuinka jännittävää on tuommoinen koskenlasku? No, koskenlasku on tällä korkeudella suurin vapaana virtaava koski, että kyllä siinä ihan hyvät kyyvit saa, ja jos ei ole ennen laskenut, niin siinä on hyvä aloitella. Ja koskenlaskuhan siitä jännää, että kun lasket yhden kosken, niin sen jälkeen sitten pitää siirtyä vähän suurempaa ja suurempaa ja suurempaa. Eli tästä on ainakin hyvä lähteä kokeilemaan, ja tämä on helposti toteutettavissa hyvin nopealla aikataululla. Kohti seuraavaa paikkaa. Tai se Sarakallio sitten seuraava. Joo, ne on Sarakallio. Sarakallio. Me ollaan nyt tässä Saraveden itärannalla, aivan muutaman minuutin venematkan päässä tästä Laukoon kirkon kylältä. Ja meidän vieressä on nämä Sarakalliot, joista löytyy valtava määrä ikivanhoja kalliomaalauksia. Vanhimmat on arvioitu olevan yli 6000 vuotta vanhoja. Sieltä löytyy muun muassa Laukaan kunnassa tunnushirvi. Ja paljon muita, yli 100 kuva-aihetta sieltä on tunnistettu. Ja... Taidekeskus Järvilinna, joka aikoinaan on rakennettu Viitasaaren tuomiokunnan tuomari Karl Johan Jeltille huvilaksi. No, sieltä alkaa vähän linjaa paljastua. Tämä kiinteistön omistaja on Kauko Sorjosen säätiö, joka on hyvin monella tavalla kulttuuria tukemassa. Ja he on halunneet myöskin tämä on siipiratasalus, joka on uponnut muutamaankin otteeseen Päijänteen pohjaa. Ja se on odottamassa nyt sitten täällä entisöinnin alkamista. Täällä on muitakin taiteoksia. Onko nämä pysyviä? Tämä on pysyvä, mutta joo. Nämä kuuluu sitten taas tähän meidän kesänäyttelyyn. Kesänäyttely. Joo. Tänne mahtuu muutama vieraskin. Tänne mahtuu muutama vieras. Että... Tämä on siis nyt säätiön omistama. Minkä säätiön omistama tämä Kauko Sorjosen säätiö. Mesenaatti Kauko Sorjosen säätiön. Ja sen takia nyt sitten tämä taide on niin hallitseva. Kyllä, joo. Ja tämä on mittatilaustyönä Kristiina Lempienen-Tsatskan työ, niin tähän mosaikkityö. Niin. Tässä on huoneteatterin väliaika niin kuin teemana. Tässä on semmoinen idea, että tämä on sekä silmille että korville oleva taideteos. Eli tässä on tuon toimilaivan kunnostuksesta. Ja... Niin, tämä mikä me nähtiin. Niin, mikä tuossa äsken oli laiturissa. Sitten talvella parin kuukauden välein näissä eri tiloissa niin vaihtuu sitten, että joka vuoden aikana täällä on nähtävää. Aha. Tässä kelpaa kuulee istuskella ja nauttia kahvilla leivoksesta ja kahvista. Ja niitä saa mukaansakin veneeseen, jos haluaa. Meidän on saatu hieno päivä viettää Laukaassa ja matka jatkuu sitten täältä etelään kohti Jyväskylää. Seuraavassa jaksossa sitten veneellään siellä.